Tiedeuutisissa aiheita tekoälystä Alzheimerin tautiin sekä pitkiin avaruuslentoihin. Tervetuloa kanavalle. Tutkijat ovat kehittäneet tekoälyohjelman, joka kykenee tunnistamaan jopa 1 000 000 mikrobilajia vuodessa. Ohjelma perustuu syväoppimiseen ja se tehostaa uusien mikrobilajien löytymistä. Kehitystyö avaa uusia mahdollisuuksia mikrobiologiassa, esimerkiksi lääkekehityksen ja ympäristön suojelun saralla. Tekoälyn avulla voidaan myös edistää luonnon monimuotoisuuden ymmärtämistä ja säilyttämistä. Tätä edistysaskelta kutsutaan merkittäväksi. Tutkimuksessa on havaittu, että koirilla esiintyvä dementia muistuttaa monin tavoin ihmisten Alzheimerin tautia. Koirilla diagnosoitu kognitiivinen käyttäytymishäiriö, CCD, aiheuttaa muistin heikkenemistä sekä käyttäytymismuutoksia, jotka ovat samankaltaisia kuin mitä Alzheimerin taudissa ihmisellä. Tutkijat ovat löytäneet molemmissa tapauksissa aivosolujen välisten yhteyksien heikentymistä sekä proteiinin kertymistä, joka voi johtaa hermosolujen vaurioitumiseen. Koirien ja ihmisten aivojen samankaltaisuudet voi tarjota uusia keinoja Alzheimerin taudin tutkimukseen sekä hoitojen kehittämiseen. Tutkijat ovat kehittäneet uuden hydrogeelin, joka on osoittautunut tehokkaaksi aivokasvainten hävittämisessä hiirillä tehdyissä kokeissa. Hydrogeeli vapauttaa hitaasti lääkeaineita, jotka ehkäisevät kasvaimen kasvua ja leviämistä. Menetelmä vaikuttaa lupaavalta vaihtoehdolta perinteiselle leikkaushoidolle, jossa kasvaimen poistaminen voi olla haastavaa ja riskialtista. Uusi hoitokeino voisi tarjota parempia tuloksia ja vähentää haittavaikutuksia aivokasvainten hoidossa. Vaikka tutkimus on varhaisessa vaiheessa, se avaa uusia mahdollisuuksia aivokasvainten tehokkaalle ja turvalliselle hoidolle tulevaisuudessa. Saksan hallitus aikoo helpottaa aurinkoenergian ylijäämän käsittelyä uusilla toimenpiteillä. Tavoitteena on vähentää sähköverkkoon kohdistuvaa painetta ja edistää aurinkoenergian laajempaa käyttöä. Suunnitelmiin kuuluu energian varastoinnin ja tehokkaamman käytön mahdollistaminen lisäämällä akkukapasiteettia ja sähköautojen latauspisteitä. Lisäksi hallitus aikoo laajentaa tuulivoimaloiden verkostoa tasapainottamaan energiatuotantoa. Saksassa runsas aurinkoenergian tuotanto on paikoin aiheuttanut verkkovikoja alueella, jossa siirtoyhteydet ovat heikommat. Uusi ESA:n tutkimus osoittaa, että naisastronauttien lähettäminen tuleville pidemmille avaruuslennoille voisi olla järkevämpää ja kustannustehokkaampaa. Naisastronauttien on havaittu kuluttavan vähemmän energiaa ja happea kuin miespuolisten kollegojensa, ja tämä voi säästää arvokkaita resursseja pitkillä avaruuslennoilla. Erityisesti tämä voi vaikuttaa tuleviin Mars-missioihin, jossa resurssien hallinta on kriittistä. Tutkimustulokset kannustavat avaruuslento-organisaatioita harkitsemaan sukupuolten tasapainoa tulevissa miehitetyissä avaruuslennoissa. Löydös auttaa parantamaan avaruuslentojen suunnittelua ja tehokkuutta tulevaisuudessa. Lisää tiedeuutisia, kuten keinotekoista painovoimaa hyödyntävä avaruusasema ja kosketuksen tunnistava keino, johon löydät edellisestä jaksosta. Ja muista, että jos haluat tiedettä helposti joka viikko automaattisesti, niin tykkää, kommentoi ja tilaa kanavan ilmoitukset. Kiitos katsomisesta!